Tervingit, päävalmentaja Kim Sellström, taistelu on tauonnut ja dramaattisten vaiheiden jälkeen pisteet jää Ouluun maaleen 5-4. Kysytään tähän kärkeen heti, että mitä jäi mieleen tästä pelistä? No se jäi mieleen, että kotijoukkue tuli huomattavasti vahvemmin siihen. Meillä oli hyvin vaikea alku siinä sekä pallottomana että pallollisesti. Vähän kuskattiin pallon kanssa turhaa ja oli avauspelissä. Ja sitten tuo puolustuspääkään on meillä tällä kaudella, mitä on harkkapelit ollut, niin nyt oli vähän sellaisia, että ei ollut rytmi ihan kohdillaan siellä. Olitte kauden avausviikonloppuna varsin vakuuttavia, mutta tänään oli sitten vähän haasteita. Niin mikä tässä välissä muuttui? Mikä meni tänään eri lailla kuin avausviikonloppuna? No, vastustaja oli astetta kovempi. Että sekin voidaan sanoa, että ei aina voi pitää myös antaa kunnian tässä, että vastustaja pelasi hyvin. Ja toki meilläkin oli sitten niin kuin, että tokas erässä oli hyvin hetki kolmannes erässä, että kyllä toi parani koko ajan. Toi peli, mutta kyllähän tässä niinku kamppailu vasten, ja tämä on kovempi kuin edes viikonloppuna. Ja sitten myöskin annetaan tunnustusta Ankkojen pallolliselle pelille myös tänään. No, tulitte kolmanteen erään aika hyvin ja teitte siihen kolme maalia putkeen, niin mitä sanoit pukkarissa omille toiselle erätaululle? Tehkää kolme maalia, että päästään tasoihin ja sitten päästään jatkoajalle. Me painotettiin niitä perusasioita, siis eihän tuosta aikatempuilla tulla, että se on helppo sanoa, mutta ehkä just toi, että todettiin siihen, että muuten 20 minuuttia valuu tosta, jos ei me olla aktiivisia, anneta painetta sieltä ja jatkopainetta ja tilanteen vaihtoja ja käytetä hyödyksi, että jos me vaan rallatellaan tää, niin kolmen maalin takaa ei tulla sit ohi, niin se oli se ohje ja tossa tuli muutama semmoinen hyvä pakin kurkkaus sisään kivenkoolla, niin ne on aina semmosia, jotka usein toimii. Vielä tähän loppuun, niin mitä lähdette parantamaan seuraavaa matsia, että siitä tulee sitten 3 pistettä? Sekä pallotolta että pallollista peliä. Molemmat pitää laittaa kuosiin kyllä. Päätin kysyä vähän tämmöisen helpomman tähän loppuun. Kiitoksia Kimi ja tsemppiä seuraavaan. Hyvä, kiitos.